8 Tea, Pilleriin, Seija ja Seija keskustelevat aiheesta, miten voi hallita pienen kunnan viheromaisuutta mobiilien avulla. Mitenkään hallita sitä pienen kunnan viheromaisuutta? Ei, jos siinä ei ole sitä ohjelmaa. Niin sitä juuri. Et se onkin näin, että se tarvii hirveän määrän kaiken maailman muita sovelluksia ja muuta niinku tietoa niistä sovelluksista ja myöskin niinku, mitä sä haluat, miten sä haluat hallita omaa niinku kunnan viheromaisuutta. Ja sitten se riippuu siitä, että onko joku minkäännäköistä suunnitteluohjelmaa. Joo. Microstation ja AutoCAD, mikä ikinäkään on. Joo. Ja mitä siihen löytyy markkinoilta sitten näitä paikkatieto-ohjelmia. Niin. Mutta taas jos kunnalla on vähän enemmänkin rahaa. Siinähän se on ihan sama, mitä ne ostaa. Joo. Kunhan ne on yhteensopivia keskenään. Sitten voi ostaa jo Geometrixia ja Microstationia ja AutoCADia. Ja käyttää vähän laajemmin niin, taas. NovaPointia. Joo, ja siitä onkin se kysymys, että on 2 vaihtoehtoa, että käytätkö niitä ohjelmia tiettyyn viheromaisuuden hallintaan tehtyjä niin ohjelmia ja sen mukaan niitä mobiililaitteja, kaiken maailman mobiililaitteita. Sitten se hallitaan hyvin, kaikki viheromaisuus niin auraamisesta kuitenkin niin kartoittamiseen. Se maksaa jopa rahansa takaisin noilla ilmaisilla, pelkällä puhelimella ettei mitään. Joo, siinä onkin se, että pelkällä puhelimella ja puhelimeen ilmaiseksi haettaviin sovelluksiin sä et tee suurin piirtein yhtään mitään. Se on aika tappelun kanssa, että saa jonkun täkin merkattua jonnekin. Joo, että me ollaan huomattu, että Google Maps ei sovellu semmoisen asian. Sports Trackerilla pystyttiin ottamaan kuvia ja mittaamaan sen reitti. Ja sai maastomallennustakin. Kalorit ja myöskin kalorit ja työmäärä, mitä siihen on kulutettu kaikkeen kävelyyn. Mutta me emme pystyneet mittaamaan niitä pinta-aloja siellä eikä mikään alueita.